No ajattelin, että tämmönen pieni yhteenveto tähän loppuun, että mitä jää oikeastaan käteen tästä kampanjasta. Eli pistetään plussit tai miinukset riviin, niin saadaan jotain aikaiseksi. Ja sitten voidaan aloittaa plussista, koska on aina positiivista. Eli ensimmäiseksi tämä on 5 chapterin kampanja, siis 5 chapteria. Valve kun teki oman DLC:nsä, siinä oli pelkästään 2 ja molemmat oli tosi pitkiä. Joten tää oli mukava lisä siihen hommaan. Sit sä odottaa vähän kyllä kampanjaltakin jotain, koska oli Portal Preluden tekijöiltä. Eli tää oli tosi laatukampanja. Mä itse tykkään tästä tosi paljon ja pelaajatkin tykkäs varmaan ihan hyvin. Sitten oli easter egg muun muassa se pehmolelu ja sitten oli nettisivuille vievä, tai nettisivulla oli tämmönen bonussektio, mistä sais kaikkea tietoa ja kysymyksiä vastauksista ja tiimitekijätyöstä ja tälleen. Kannattaa käydä tsekkaamassa se. Kampanja oli pitkä, siellä oli paljon sokkeloita, se on positiivista oikeasti, koska yleensä kampanja oli semmosia suoraviivaisia putkia. Tää oli kiva lisä, tässä oli melkein kaikissa mitä pystyi olemaan, niin vaihtoehtoinen reitti joko toiselta puolelta tai toiselta puolelta, mikä oli oikeasti hyvä asia. Mä tykkäsin tosi paljon. Meinaa monessa kampanjassa ei ole ollut semmoista. Joten se on mulle ehdoton plussa. Kampanja oli monipuolinen, siellä oli paljon eri tämmösiä elementtejä, muun muassa vesi, oli vuoria, sit oli se puutehdas. Se oli vähän outo, mutta no ei se mitään haittaa. Mun mielestä oli tosi hieno kokemus. Ai niin, mainitsematta sitä tokan chapterin, sitä niin sanottua escapea. Se oli niinku jotain helmeä, koska oikeesti, jos pelaa sen ensimmäisen kertaa läpi, voi ajatella, että mitä hemmettiä, nyt jo tulee pelastus, mut sitten se menee kopterille, oho, se meneekin njoum, plöts, se meneekin suoraan maahan. Se lähtee, se on tosi hieno oikeesti. Täytyy nostaa hattua sille, se on tosi hienosti tehty se. Mä tykkään sit tosi paljon. Sit se oli iso se kirkko. Mä olin ajatellut, että siellä on varmaan joku pieni pytenke, mutta se oli oikeesti tosi iso paikka, että hienosti tehty. No eikä siinä ollut tarpeeksi plussia, joten siirrytäänpä miinusten pariin. Mitä pahan tästä kampanjasta voisitte sanoa? No, 2 ekaa oli chapteria, ne oli tosi lyhyitä, mulla on pakko antaa siitä miinus, koska 2 ekaa chapteria ne vetää ehkä siinä tyyliin 5 minuutissa läpi. Ne oli vähän, olisi voinut tietysti vähän tasapainottaa niitäkin silleen, että olisi voinut pidentää niitä molempia chaptereita. Vaikka jollain muutama minuutin, ne oli mun mielestä jäi vähän semmonen nopeamma kuin suu, että ne oli aika lyhyitä. Siinä oli muutamia bugeja siinä kampanjassa, että sitten kannattaa miinus. Esimerkiksi alkuperäisesti, kun me vedettiin se läpi, niin me juututtiin niin helikopteri niihin lapoihin kiinni. Sitten ainoa tie oli päästä ulos, oli pistää hahmo idle ja odottaa, että se teleporttaa kaveritten luokse. Mutta kun me jouduttiin, kun yritettiin pistää demo kääntiin, niin se ei tykännyt siitä oikein, niin piti mitään uusiksi. Mutta se on aina tämä miinus, koska se oli kuitenkin aika ärsyttävä, koska se oli kuin tämä ei tervassa siinä vaiheessa oikeasti. Mutta tämä oli tästä yhteenveto. Oikeastaan ei ollut muuta sanottavaa. Tosi hieno kampanja, kannattaa pelata läpi. Vielä hyvä, kun tehdään vielä ykköselle kampanja, tällaisia laatukampanjoita. Siis oikeasti, ykkönen on kuitenkin sen verran hyvä peli. Kannattaa pelata, kannattaa laata. Kannattaa pelata muutama enemmän kertakin. Mutta toi tässä yhteenveto. Toivottavasti piditte ja näkemisiin.